Osuutteko siihen? Kniilatkaa! Liikkuu. Ja sitten nyt Niin! liikkuu. Fail. Mitä? Se fails. Voi on tuomas! Paska jätkä! Se on vaikeeta kniilaa se. Mikä mä terrorista niilasin? Etkä kniilaa seisoen. Näin, kun sä seisot. Siinä ei saa liikkuu samalla kun Yhtään ei saa liikkua sen jälkeen. ulos insassa nollaan vissi. Nyt pojat hiljaa. No mennään ulos. Mitä? Vaihdotaan. Hiljaa. Mä raidasin mun aivot siihen seinälle siellä kamelilla. Nyt. Siis, Se on vai... pitäis mun olla jossain tarpeeksi lähellä sitä? Tää. Ei. Noniin. Siis meidän pitää näit sä ne orbit siellä? En mä kattonut. Puhuttiinko sitä Orbestissa? Joo, meidän pitää mennä sinne Norrest pois setinsasta. Vittu kun kuuntelis ohjeita kun ne kerrotaan! Niin mut siis Miten edelleen? mulla rangeen nyt mietinkin. Mutta täällä on puolesvälissä alat. Ongelmia Moskovassa ei näy. Tää? Huono Mitä? vitsi, 2004. Jatkakaa vaan. Nyt ihan oikeesti. Aivan huono, mikä vakkuu. Melkein vetää vertoa sille, mitä pahasti väki hajos armiassa, kun me pisti sen vitsi, kun oli jäätävä odotusta taas, että mikä eläin varastaa rekisterikilpiä. Ne? Se on kilpikonna. Vähintään yhtä surkea juttu. Mutta on sitten kuullut se hajoamisen siinä tapauksessa siihen. Oo. Äijä nauraa vieläkin. Ei, mä nauraille Tuomaksen ongelmia Moskovassa. Se on kyllä niin... Sitä niin Ongelmia voi. No niin, saatteko rollata hoos? Joo, penaa. Yes, need. Hei, niinku mulla ei ollut tällaista. Näin sieltä äänet menee täysille. Noniin, Bossi kuka on. pääsee? Siis mikä tää tehtävä nyt niinku on? Mikä toi liila? Mä tiedän. Tuomas, käy kattoo. Käy katto. No sweat. Se oli siinä. Kuoliks se? Nyt lähtee sattuu. Jurs. No kylläpä se paukuttaa. Herra jumala, se tikkaa luihin. Kyllä sä käy. Aika reteesti. Viimeinen hiili.